And when you open that door, you never know which you are entering. And when you open that door, Päivää. Päivää. Missä me ollaan? Missä me ollaan? Mä en aivan varma, mä just kvanttihyppäsin tänne. Kvanttihyppäsit? Joo. Onks tuttu termi? Ei ole. Fysiikan maailmassa se tarkoittaa sitä, kun hiukkanen vaihtaa energiatasoa, mutta rajatapauksen maailmassa se tarkoittaa sitä, kun ihminen vaihtaa todellisuutta. Okei. Rajatapauksen maailmassa me ollaan käytetty tätä kvanttihyppäystä kulkumuotona jo tosi kauan. Haluatko nähdä tämmöisen demovideon siitä? Joo. Yes. Kiinnostaisiko suakin tuntea tää kvanttihyppäämisen voima ja rinnakkaistodellisuuden ekstaasi? Joo, miksei. Miten se tehdään? Sun vaan pitää tehdä jotain sellaista, mitä sä et ole koskaan tehnyt aikaisemmin. and when you open that door, you never know which you are entering. Oho! Se katosi. Ai niin. Mä unohdin varoittaa. Nimittäin kvanttihyppäämiseen liittyy myös riskejä, koska sä et voi vaikuttaa maailmankaikkeuden lopulliseen tahtoon. Mutta ehkä se päätyi just sinne, minne sen pitääkin. And when you open that door, Rajatapaus ei vastaa epäonnistuneiden kvanttihyppäysten seurauksista. love